keskiviikko on valinnut ja illalla mennään Hämeenlinnassa pregameillä HPK TPS-ottelulla. Jonne Virtanen, päällimmäiset ajatukset. Siistiä päästä pelaamaan. Mikä tässä on? Nautiskella. Ei tyhmä kysymys, että näitä kuuluu keväällä kysyä. Edellinen peli ja sen voitto, niin aika iso voitto. No kieltämättä oli iso voitto. Mukavampi olla 2-1 kuin 3-0 tilanteessa. Juuri näin. Entä sitten illanottelu, lähtökohdat, ryöstö mielessä? Se kuulostaa suunnitelmalta, eipähän tässä paljon mitään muutella. Tiukkaa on ja sitten koitellaan kääntää voitoksi. Niin onko tämä nyt sitä tilannetta, että pelillisiä asioita on turhaisemmassa tässä pregameillä jauhat? Onko nämä enemmän henkimaailman juttuja, mitkä esimerkiksi illalla sitten ratkaisee? Niin eiköhän tässä pientä säätöä aina ole, mutta eiköhän ne suurimmat ole jo tuossa kauden aikana käyty. Pikku juttuihin. Onko tässä semmoista pelipäivän rutiinia, jota sä voisit tässä kaiken kanssa kuulla? Paljastaa. Mitä teet ennen kuin bussi liikahtaa Hämeenlinnaan? Vartti yli 2. Syön.